ja tervetuloa ihmisten puolueen kokoukseen. No niin. Ja hauskaa vappua, eli vapun deosta. Hannes on toivonut saavansa esittää meille vappulaulun, joten alahan säkki lurittaa. Mikä sulla on nyt on niin nolo? Eli se päivä, jolloin te insinöörit heittäydytte sanavalmiiksi. Näin on näpykät. Hannes, laulahan nyt, ettei tarvitse ihan kuivin korvin olla. Ei laulua, tulee myötähäpeä. No. Maa ei kuitenkaan miele. Ei kun lauletaan vaan. Nyt, Hannes ystäväni, annappa tulla joku kiva vappulaulu tähän. Minäkin olen. Mukaan kertoo se keisi. Seuraava hieno laulu on Pierre de Cuter, ranskalaisen vappulaulu. No niin. Työn arjat sormaniöstä nousta. Hei. Mitä? Hei, mikä vappulaulu tää nyt on? Kansainvälinen, perinteinen vappulaulu. Joo, sä et laula tollasia täällä. Miks sen laula? Todellakaan. No onhan siinä ihan yhdenkin arvomaailman lataus, että pidetään vappu kaikkien juhlalla, eiksie? Että hellurei ja hellät tuntee. Hei nyt vapputaksi, nyt ei. Mä en opea mitään työläislauluja laulamaan täällä. Mikä työläislaulu? Sehän on Tapparan kannatuslaulu. Vapu ei lopu. Voi jumalista. Herra jestas. Hei, se on vappulaulu. Vappu on työläistä juhla. Mistä sä sen vetäsit? Jemma-nimisestä paikasta. Vappu on työväen juhla. Silloin köyhälistö lähtee rikkaatte kaupungin osaan juomaan halpaa kuohuviiniä, kusee se sitten niiden pensasaitoja. Kuule. Vappu on hiprakkaisten ylioppilaiden juhla, jolloin yhteisestä sopimusta kaikki ruotsinkieliset vitsit on tappohauskoja. Vappu on vuoden ensimmäinen pikkujoulu. Vappu on tippaleipien ja alkoholittoman simaa. Ihan hyviä näkemyksiä kaikki, mutta hyvät naiset ja herrat, ladies and playboys, kyllä vappu on ennen kaikkea suurta teekkarihuumorin juhla. Silloin me vanhat ja nuoret teekkarit viihdytämme ympäristöämme sanavalmiilla letkautuksillamme. Tapani Riihimäki. Häh? Kätellään, Tapani Riihimäki. Päivi Teittinen. Ei se mitään. Tyypillistä teekkarihuumoria. 6-0. Kysy, onko mulla kello? No nyt ei kyllä millään jaksa. Eikö kysy nyt vaan? No onko sulla kelloa? On. Pyydä käymään meilläkin. Ei mitään järkeä. Mitä? Ei, kun nyt meni väärin. Siis, että mistä sulle saataisiin? Kysy vielä uudestaan. Niin no paljonko kello on? Mistä sulle saataisiin? Tämä raivokas vitsailu nyt pikkuhiljaa loppuun, no. Niin päästään vähän niin kuin. Kyllä. Mennään asiasta kukkaruukkuun. Hei, nyt mä lähden, jos tämä ei loppu. Nyt tämä loppu. Terve, eli termos. Hei. Se on morjentes. Kiitos. Morjentes sanoi herpes termospullolle, kun ulos läksi. Ei herra jesta, se on nämä hatut, mistä se mutta tekee. Mutta palasi saman tien itse siiviin. Siinä maha, missä painitaan. Petikö se apinan päähänsä? Kyllä. Mette sitten samaan. Harry from Twettas, sano engelsmanni. Ei, nyt se alkaa oikein kunnolla mennä. Hei, lopeta nyt. Lopeta ihan oikein. Veit jalat suustani, nyt se alkaa. Ei ole. Alkaa, jos ei lopu kesken. Joo. Näin on namiskuukenit, mutta palatkaamme toki astialle. No niin. Nimittäin yöastialle, sano Eemen. Tapsa, hei, nyt ihan oikeasti. Sä häpäset itsesi, ymmärrätkö? All Sprite, samma mamma rahikaisama. Hei, onko se kännissä? No ihan varmasti. Vastaan, Kanada! Aivan varmasti on ihan... Mutta jeesboksia, anteeksi, olen nimittäin ottanut yhden keskiketterän ja lupa tuli johtoportaalta, että näin on. Mikä on? No minkähän liennyt olisi ottanut? Bischofenin, ohrapirtelön. Lasillisen jottain magiaa. Hei, nyt herra jestas, toi oli maailman huono. Hei. Jo. Kuka ihan oikeasti, mennään nyt eteenpäin. Niin Tapsa, mennään nyt eteenpäin. Se on ihan 50-60, että voidaanko mennä. Hei nyt Tapsa, lopeta se teekkarin sutkauttelu. Kenelläkään ei ole hauskaa, ketään ei naurata. Nyt turpa kiinni ja avaa kokous. Ja minä otan tämän, tämä oikeasti makeen näköinen. Tiutau tulkku, hyvin luistaa muovisuksi. Herra jumala. Selvä, anteeksi. Tapsa Riihimäki. Onko nyt varma? On. Hei, nyt! Kuusi muna.